Wiggle, wiggle, wiggle. No niin, hei, se on loppuista osin, kun täällä taas pitkästä aikaa kuolee. Mitäs mä kertuisin tuo seuraava video 3-4 päivä. Yes. No, tässä on toi tiedä. Noniin, no. Mitäs mä niinkin? Nyt ei enää tuu semmosia videoita, jossa jotain saan tylsää alkuun. Eli että mä niinku suoraan nyt kuvaan. No nyt mä aion ihan kunnolla editoida. Okei, mennään. Ei se toimi siitä. Ei mennä. Nyt. Joo, tuo. Pystytä haastetta. Häh? I'm back. Noniin, mulla on siis lasi. Oottakaa hetki. Laitetaan tähän peliin. Niin. Mulla on siis tää lasi. Tämmönen. Tällainen lasi. Sitten vissyvettä. Joka on siis sitruunasta. Ja niin, tässä on nämä. Ja kolmantena on kelejä. Poppamiehi. Ja tässä lukee varoitus erittäin tulinen. Ei minun mielestä. Varmaanko. Ei se nyt ei. Otanko mustan? Ui vittu. No se vaivus varmaan. Wait. Minutes. Yes, it's broken. Tämmöistä. Vegetables on roskis viereen. Karkki, suon. Pikkupolttelu alkoi heti. Ei uniktuista. Juodaan vettä päälle. Se helvetti. Älkää juoko sitruuna visvettä. Oskohan pop-miesten kanssa. Se vaan helpottaa tunnelmasi. Niinpäs naama punaisekin nopeasti. Okei. Raskasin poikki. Se on tämmönen paskaa. Not bad. Eli siis, tänään oli ihan haastanut 8 tilaajan kunniaksi sitruunamakuinen kivennäisvesi. Ja näitä poppamiehiä. Ja varmaan olette uskon, niin käsitä risee. No miten minä? Siinä. Mutta nopeasti krapaa. Onko sille hupapuolessa 190 tänään ja moi!